Se on Teemu, morjesta. Tänään olisi tarkoitus katsoa Glock 44 mallia, joka on ensimmäinen Glockin 22 kaliberin pistooli. Lähdetään taas liikkeelle siitä, että katsotaan mitä laukusta löytyy. Laukussahan on tuttuun tapaan itse pistooli, kaksi lipasta sekä tässäkin mallissa vaihdettavat kahvapalat, takatähtäimen siirtoavain sekä ohjekirja. Sen lisäksi löytyy puhdistuspuikkoa siihen jatkovartta. Tarkastellaan sitten vähän tarkemmin näitä Glock 44:n ominaispiirteitä. Mallihan on hiukan pienempi esimerkiksi 9mm perus Glock 17. Kahvaa vähän kompaktimpaa mallia. Ulkonäkö vastaa pitkälti Glock 19 mallia. Pistoolin mukana tulee Glock Marksman piippu, johon saa myös äänenvaimentimen. Tässä mallissa on myös molemmilla puolilla luistinvapautussalpa sekä iso lippaanvapautin salpa, joka on vaihdettavissa toiselle puolelle. Glock 44 sopii erinomaisesti aloittelevalle ampujalle, mutta myös kokeneelle ampujalle esimerkiksi laukaisuharjoituksiin. Aseella on painoa tyhjänä 415 grammaa ja ladattuna 465 grammaa. Kokonaispituus on 185 milliä, piivun pituus 102 milliä ja lipaskapasiteetti 10 patruunaa. Glock 44 voit ostaa verkkokaupastamme ase- ja erä.fi.